Mennäänkö... Mun mielestä normimestaan. No, se oli helppoa rahaa. Ajoite! Se on crackki. Se oli todella paska. On tässä talossa edelleen. Heitäkö snapi? Mä luulen, että se on yläkerras, niin mä voin heittää snapi just tänne. 30 metriä, 22 metriä. Location marked for you. Run frag. Jop. Hyvä. No ne osti sen varmaan tästä kaupalta just. Joo, siinä katsoja. Recon on the way. UAV beginning flyover. Ai ai. Toinen downis. Frag going out. Coming in the crosshairs. Minäkin kuolin. Toinen on tässä. Nyt suojaa. Mä oon ihan one shot. Mä heitän snapin. Hyvä. That's how we fucking roll, man. Tuolta. Ammutaanko? Menee tonne. Toinen tulee. Downi. Tässä talossa oli äijä myös. Nyt ne revaa. Toinen tapettu. Mistä on? Sain se. Miss? Räkkäsi sen vittuun sen toisen ajan niistä. Hostile dropping into the area. Enemy droppaa. No nyt mä heitin sitten se. No nyt hyppää. Downi. Maamu. Rally point mark for you. Tappo. Nyt tulee toinenkin jostain. Jop, tuolla. Cracki. Downi. Serpentini kaveri. Kill confirmed. Joo. Sain kanssa siihen pari hittiä. Jop. Joo, se meni sen talon taakse. Vieret, täysin vieret. Downi. Hyvä. Ammu, tapas. Fight it. Hyvä, oli hyvä. Mä katson tänne siniseen hetken. Joo, joku tähtäis meidät sinisen suunnalla. Mä laitan UAV. Joo. Mä olin just sanomassa. Ne on kaikki meidän alapuolella. Tästä ne pääsee meidän alapuolelta täällä tulossa. Okei, ne on alapuolella. Joku on päällä. Joku on nyt samalla tasolla. Tulee tänne. Mä näen jo sinne. Kuoli. Se hiilaa sitä. Nois. Täältä tuli muuten kurva. Tuolla. Onks täällä kauppaa enää? Ei oo. Tulee hätää, ne on alapuolella kaikki. Ne joutuu tulee ulos nyt. Ne joutuu tulla sieltä sun suunnan. Oranssista. Niin, ihan totta. Siis tossahan on se paikka. Sä voit olla niitten yläpuoleltaan. Ellei olla jos timmit ja tulee mut takaa. Miksi ne tapat toisia? Miksi ne tapat toisia, hei?
tulla täysin etu. Ei pääse tänne. Ei! Kaks ykkönen, sulle ne etu. Mulla on täysin etu. Näit sä mitä niitä vaat? Näin. Mitä UAV päälle. Ne on kaasus. Ne on sun alapuolella. Ei pääse. Pääset. Me voitetaan. 11 killia massimasalia. Kato, nyt ne on samalla tasolla sun kanssa. Ne joutu. Nyt on sun alapuolella. Stand by for coordinates. Siinä ne on. Hyvä. Kato sinne. Hyvä. Oi! Jumas kuigeli! Pakka saada kyllä talteen. Jumalauta, tää oli hyvä. Lähellä mun ennätys, mä sanoisin. Miten vittu se näin oli tällä kertaa? Oho. Oho.